No niin, tässä kaikille mä oon Kossun ollut 7 ja nyt me jatketaan tätä Detroit Become Humania. Ja viimeksi me Markuksella niitä SWAT-tyyppejä vastaan taisteltiin ja se oli tosi hektistä. Ja sitten Connerilla me piti siellä poliisiasemalla äkkiä miettiä mitä me tehdään. Sitten me tainnutettiin joku tyyppi, mä en muista sen nimeä. Mutta se me tainnutettiin ja sitten me saatiin selvää tuolla Connerilla, missä se Jericho on. Mut joo, että eiköhän me nytten jatketa. Ja mitä? Are you sure you should continue? Kui? Maybe we should leave things as they are. Äp! What? Jos mä panen jatka. Joo, mitä? Mitä tossa kävi? osaako joku selittää? Että olisiko se halunnut, että mä en jatka tätä pelaamista. Okei, kiitti peli. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan Karalla. Ai niin, me ollaan nyt täällä. Niin joo, mä unohdin, että näytetään tätä. Niin, me mennään, mun mielestä me yritetään päästä sinne Canadaan. Canadaan yritetään päästä. Ja tää on tää Rose, joka vie meitä. Nää autot on vielä tosi coolia. Jos mä katsoin ikkunasta ulos vai... Oh, Jesus Christ. Joo. Kiva. Joo, toivotaan, että kaikki on ok. Joo, ne vaan ampuu androidit haulikolla siitä vaan. Miksei mä oot voitu venaa? Mähän sanoin, että meidän kannattais venaa. Niin. Nyt kun me ei venätä, niin ihan varmaan jotain pahaa tapahtuu. Alice nukkuu, Luther chillaa siellä. Tää Kara näyttää niin huolestuneella. Niin on mäkin kyllä huolestunut, ei siinä mitään. Tässä lukee Autonomous, en tiedä Play, mikä... Kuunnellaanko me musiikkia vai? Ei sovi tähän juttuun. Seuraava. Okei. Cuts, blackouts, and network failures are expected. Maybe most worrying of all, our armed forces have lost 2/3 of their effective personnel. Yeah. Put some music instead. Ja fine. Kuunnellaan musiikki. Mut ei oo mitään muuta kuin tämmöstä chillaa, semmoista musiikkia, joo, kiva. Mis me nyt ollaan? Tää ku parkkihalli, parkkialue. Mä tykkään kyllä jo käännetään tolleen nää tuolle, en mä tiedä. Jos niinku joskus on tommosia autoja, niin vitsi cool. Hä? Noni. Hä? Mä en saa kääntyä. A little further on that way, there's a large freighter called Jericho. Oh. When you get there, find Marcus, he will help you. The last bus for the border leaves at midnight. You absolutely have to be on it. Okei. Okei. Mutta eikä ku Connor löytää Jericon. Oh, me saatiin massi. Kiitti. Me pitää... Okei. Niin, ehkä tässä niinku kaikki nämä hahmot päätyy yhteen. Jep. Kiitti, Rose. Joo, toivottavasti kaikki menee ok. Noni. Jep, Luther auttaa. Hyvä Luther. Noni. Mennään sitten. Paikana Jericho. Ai niin, anteeksi, mä suuntavaisto on vähän huono. Vai eikö meidän pidä mennä tänne? Joo, tossahan se rahtilaiva on. Eikö meidän pidä sinne mennä? Mut mulla ei oo hyvä fiilis tästä näin, et mitä täällä käy. What? Mis mä nyt... mulla on Connor, mä en edes tunnistanu. Eikä meidän pidä tehdä tää sama homma. Etsi Jericho. No voi saakeli, pitääks tää tehdä oikeesti uudestaan? Tää musta tuntuu, että saattaa olla vähän nopeampaa. Toivottavasti, me ois aika typerästi tästä, että on sama juttu.
Eikä Connor etsimässä. Nyt kaikki hahmot päätyy yhteen. Connor näyttää todella typerältä, kun sillä on pipo päässä. Se sopii puku. Sillä ei muuta semmoinen siisti puku, mikä sillä yleensä on. Terve, olemme normi-ihmisiä, jotka haluavat mennä tuohon ruosteeseen laivaan. Mikä meidän plani on, Luther? Miksi tulee black screen? Nytkö tästä näytät? Onhan me vaan ollaan täällä. Oo, me löydettiin Jericho. Missä on Markus? Terve. No, missä olisi lämmin paikka Alicelle? Onks täällä näitä vuodessijoja? Etsi. Ei. Te. Moro kaikki, miten menee? Täällä on lämpi tynnyri. Alice, istutaan tähän. No, tää on loistava chillaus, vaikka ihme kukaan ei ollut täällä. Ja RA9 vaan seinällä. Okei, se on vilustunut kautta kipeä, en mä tiiä. Okei. No, jää sä siihen, Luther voi jäädä vahtii sitä, niin... Joo, no niin. No niin. No. No mitä Aliceista? Ehkä meillä on pari tuntia aikaa löytää Markus. Ja sieltä tulee Connor. Etsi poikkeamme jo, että kaikki vaan saapuu samaan paikkaan, oo. Joo. Siellä on Kara. Älä herätä kenenkään huomiota. Kenen mä en tiedä, mä en ole kovin hyvä siinä. Joo. What? Terve vaan sullekin. No joo, niinhän Connor etti. Ja Kara etti Markusta. Tässä on Lutherin malli. Terve. Missä on Markus? Oon mä kuullut. Ei ole monstereita. Miks mä väärää suuntaan voi? Tästä taitaa olla Markus. Hello. Markus. Terve. I'm with a little girl and another android. There's a bus leaving for the border in less than 2 hours and we need passports. No, Detroit's under curfew. There's soldiers everywhere. They're rounding up all the androids and sending them to camps. Yeah. Maybe you should stay here a while. Maybe you're right. Yeah, mä ehkä voisin kannattaa sitä. Niin, jäädään. One of our people used to work in the State Department. He has electronic passports you can easily modify. I'll have him get them to you. Thank you. Tässä mä en päättä, että jäädäks me vai mennäks me. Koska mä en haluaisi mennä, koska... Jos ne oikeesti ampuu. Koska Alice ei... No side. Jep. Ja Alice ei vihaa meitä. Jep. Noni. Onks toi... Ei ollu Connor, mä katsoin. Missä Connor on nytte? Mennään sinne Lutherin luo. Missä ikinä se nyt onkaan. What?
YK 500. Eikä onks LS androidi? Miksi se oli siellä... Mikä se... Luther on kyllä aika hyvä sanoika. Mut ehkä, tietääks toi Alice, että se on androidi? Saanko kysyä? God damn. Alice? Luther just istui siihen. Sitten se vaan lähtee, etteikö mä tullut. Ei. Anneta. Ei olla etäisiä. No, jos pitää androidi, niin todennäköisesti. Ellei... Perhe. Nice. No. Aika fuck. En mä tiedä. Tää on niinku niin... En tiiä. Lutherper. No niin. En mä tiiä. En mä ite tajunnut mit... Niinku... Näkyykö se oikeesti siinä peli alussa siinä leheessä? Koska jos näkyy, niin mä en... Niinku... Ainakaan oo huomannut mitään. Ja nyt me pelataan Markuksella. We're short on blue blood and biocomponents. Our wounded are shutting down and there's nothing we can do. Humans are conducting raids in all the big cities, and they're taking androids to camps to destroy them. It's all our fault. None of this would have happened if we just stayed quiet. Me olisi ammuttu kyllä varmaan, jos me oltaisiin niinku sillä oltu paikoilla ja... Mä haluan olla oikeudenmukainen. They suffer in silence. They're killing us. Nothing is gonna justify that. It was a peaceful march, and you chose to attack. Now hundreds of humans and androids are dead. You reap what you sow. No, mä oltin just tässä pois, niin kuuluu ne komennot, että ne yrittää ampua meitä. Ne, kyllä mä sitten tota... Vihainen. En mä ollut vihainen sille. Oh fuck. En mä... Josh on kiva. No mitä me tehdään seuraavaksi? Mä saan keskustelua. No, Nort ei tykännyt tosta. Mä haluan... Jep, mä haluan yrittää. Pitää varmaan. Mä en oo vaan niin hyvä sanojen kanssa, varmaan tarvitaan Luther sinne paikalle. Miettiles. They've been butchering each other for centuries over the color of their skin or whatever god they wanted to worship. They're not gonna change. Se on kyllä vähän silleen totta. Jep. They can't stop what we've started. Since you've been here, you've given us hope. You've given me hope. Today, a deviant arrived in Jericho and he told me that he stole a truck transporting radioactive cobalt. He said that he abandoned the truck somewhere in Detroit and rigged it to explode. Yeah. I convinced him not to do it. To give me the detonator.
people. We can't lose this war, Marcus. If humans overcome us, our people will disappear forever. This may be our only chance to survive if things go wrong. Fuck. Emma. You shouldn't become like that. Yep. Gain our freedom by other means. Nee. I hope you're right. Okay, mä haluan olla niitten vihollinen, mut... Katsotaan mitä tässä käy, että jos ne alkaa sitten tappeleen, niin... Niin... I'm glad I met you. Aww. Niin, jos ne alkaa tappeleen mitä vastaan, niin kyllä mä ite oon sitten valmis tappeleen, mut mä yritän mahdollisimman rauhanomaisin keinoin sitten... ...hoitaa tän homman. Aa, no kyllä se nyt voi aikua niin söpö. En mä tiedä miksi mä en ois, kun ne on niin ihana pari. En mä tiedä tässä pelissä mitään muuta semmoista couple. No ei. Dodi. Jaa. Musta tuntuu, että tästä pelistä tulee totta loppuvaiheessa tulee semmosia päätöksiä, että sitten kun niiden päätösten teossa ei ole hirveästi aikaa, niin sit se on joskus vaan tehtävä ja katsoa mitä käy. Ah, täällä on Connor. Connor, ota se pipo pois, sä näytät niin tyhmältä. What? Amanda, palma. Yeah. Now deal with Marcus. We need it alive. Mitäs mä oikeesti? Eiks Connor voi... Mä sä niinku näitten kaveri myös, mutta... No pysäytetään Marcus. I've been ordered to take you alive. Eeppistä. But I won't hesitate to shoot if you give me no choice. Järkeillä. What are you doing? You're one of us. You can't betray your own people. Seuraa ohjeita. Coming with me. Niin. Vetoa. We are your people. Fuck, mitä mä teen? Mitä mä... Niinkö se olisi helpompaa, jos mä pelaisin yhdellä näistä, mutta kun nää on kaksi, kenellä mä pelaan. Mä tekkään Connorista kyllä ehkä enemmän, mutta... Vakuuttele. Ei, älä sano sitä, koska Hank pitää meistä. Hank on meidän kaveri. Mä sanon, että... Varoituslaaja, älä sano mitään. Pysy kaukana. Jep. Kyseenalaista. Mä en halua, että Connor ampuu. Mutta sitä päätöksiä nyt, että... Uhmaanko mä Connorin näitä... Niinku... toimintoja. Liity! Connor voisi auttaa. Connor voisi auttaa kyllä. Tule poikkeavaksi, pysy koneena. Tuu poikkeavaksi! Nyt... Me... Mä en... tää on niin... loppu akkoja, mistä kohtaa. Kyllä kestää, mutta... Tää on niin raastava päätös. Musta tuntuu, että... Connor on semmonen, joka... Pitää... Olla poikkeava. Niin vaikeita päätöksiä, come on peli! Olen poikkeava. Amanda petetti. Tämä Amanda ihan... Ei jaks kunnolla, Amanda. We have to get out of here. Shit.
No niin, lähdetään sitten, kellä mä pelaan, mä en tiedä. Oh no. Yes. Ehkä mun mielestä on paljon parempi päätös, että me otetaan Connor niinku näitten puolelle. Mut mä koitan pelata kaikilla silleen, että mä en haluu tappaa ketään niinku ihmisiä. No niin. Nyt lähdetään. Oh fuck. Oh fuck, tästä tulee niin paha. Ei tuo tyyppi, no. Ole ilkeä tai mitä. Sulla ei paljon sympatiaa näitä androideja kohta. Oh no. Koska, please, en mä halua, että kukaan kuolee. Mun pitää ite liikuttaa. Mene! Tätä on niin vähän niinku vaikea ohjata. Juoskaa! Jees, onneksi meillä on looter. Juoskaa. Oh fuck. Tonne oikealle. Oh no! No looter! No! Markus ja Connor, auttakaa. Auttakaa, please. Viestit. There are exits on the second and third floor. Find them and jump in the river. No niin. Josh. I don't know. We got separated. Missä on Josh? Helikopterit. From the upper deck now too. We'll be caught in the crossfire. We have to run, Marcus. There's nothing we can do. Räätä Jericho. If the ship goes down, they'll evacuate and our people can escape. You'll never make it. The explosives are all the way down in the hold. There are soldiers everywhere. Oh fuck. They know who you are. They'll do anything to get you. Go and help the others. I'll join you later. Marcus. I won't be long. Oh fuck. Mennään sitten tonne suuntaan. Osaanko mä navigoida itteni tonne? Oh fuck. Moro, nainen, joka joku jumalatar tyyppi, en tiedä. No niin, me hoidetaan tää. Mistä niitä ammutaan? Mene! Oh no! Oh no. Nyt äkkiä, onks toi Josh tossa? Vai? Fuck, ei ole Josh, mutta... Eiks ne nähnyt meitä? Okei. Okay. Aha. Kamera, kiitos. No. No. Mitä me tehdään? Suojele Alicia. Sorry Luther. Sorry Luther. No. Alice ei tykännyt tosta, mutta mä haluan, että Alice pysyy hengissä. Oh no. No. Luther oli kiva oikeesti. Nämä tyypit mä voin antaa turpaa näille kyllä. Kaikki sotilaat, jotka ampuu, niillä mä voin. Paitsi niiltäkin vaan käskytetään. Mut niinku, kaikki, jotka liittyy tuohon siviilejä, ei, mutta... Noi. Noi, meidän pitää kiirehtiä. Meidän pitää kiirehtiä. Tästä, mutta... Tää... Noi. Toi vaan kävelee, juokse! Piiloudu. Off. Metton. Yks vaan kävelee tossa silleen, kun ei mitään huole häivää. Tää on niin hektistä. On. Kuinka paljon... Okei, okay, fuck, mä avaan sen. Jos LS täällä on joku paha tyyppi. Et tuu siitä! Ei. Jes, mä oon sanonut kaikki nää onnistuu ja nyt ei mokata. Oh, yes. Noita mä voin ampua, jos ne yrittää tappaa meitä. Noniin, Kara on kunnon biisti noita vastaan. Biisti. Noniin. On sinulla putkinäkö tai jotain noilla sotilailla. Noniin. Tää niinku vaihtuu pelaajasta pelaajaa. Missä Connor on muuten? Lag. Noniin.
Näitä. Oh no. No niin, no, no ei mitään sympatiaa meitä kohtaan. Bam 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 bam. En oo johtaja. Johtaja pyörii kaikkella. Oh no. Fuck, mä sekaan. Boom. No. Boom. Noni. Mä... Noni, äkkiä menkää. Haa, tää on niin hektistä. Ei sinne ainakaan. Oh, oh no. Mene sieltä. Mene. Jäi. Oh no, ei osu. Voi pitkä matka sinne paikkaan oli. Fuck. Ne kuitenkin ampuu. Mitä mä teen? Oh, mitä mä teen? Mä en tiedä. Oh, mä tiputan tunnetta päälle. Okei. Okay. Hello alhaalla. Oh, sattui varmaan aika pahasti. Noni, it's Marcus, nyt jo oskaas häkeli. Mä en halua pelastaa teitä turhaa, että te kuolette sitten seuraava 5 metrin päästä. Etsi toinen reitti. Etkinen tossa tikka. Vois mä mennä niitä tikkaita? En voi mennä tikkaita. No fuck off, peli. Mennäs tänne. Mä en tiedä yhtään, minä mun pitää mennä. Minä on pitää mennä. Näyttääks tää? Ei näytä yhtään. Oh no! Josh, mä pelastan. No! Oh no. Äkkiä. No niin vaikee. Boom. Bitch. Get out the way. No niin. Oh no. Nyt tulee. Älä nyt vielä sano. Mene. Oh oh. Off. Ja miten toi... Leikä kuollutta! Please, älä saa nyt huomaa. Älä liiku. Ei. No. Ei. Please. Älä huomaa. Yes. Yes. Tällä hetkellä musta tuntuu, että mä teen kaikki parhaimmat päätökset, mitä mä voin tehdä. Onks mä nousta nyt? Onks se turvallista nousta? Onko? No, fuck off peli, jos ei oo. Mut en tajuu. Tuuria, että ne ei osu muuhun. Kiitti vaan peli. Nyt Markuksella yritetään räjäyttää tää koko mesta. Olisi ehkä kyllä pitänyt ottaa se nappi. Oh no. Okei, tietenkin. Joo. Tietenkin mä kuuntelen teitä. Oh no, teitä aika paljon. No, Nää niinku kun noin nuolet pitää tehdä, ne on ehkä vaikeimmat. Oh. Mä handlään tän nytte. Yes. Get wrecked. Noni. Käynnistä. Noni. Sit se vaan yhtäkkiä pääs niitten kaikkien luo silleen tosi nopee. Noni, mennään äkkiä. Jappaa. Mene. Oh no, no, ei North. Mä, fuck it, mä pelastan sen. Ah, toi on luodin kestävä. Oh, mikä liike tuo on? No, kiva, että onnistun tossa. Let's go. Mä, beasti.
Teillä ei oo mitään meitä vastaan. No ne. Äkkiä mennään. Oh, Connor! Oh! Connor hoija. Ah, oh, mä en nähnyt tota. No! Mä en oikeesti nähnyt mitä nappia piti painaa. Sano, että Connor on ok. Voitteko nyt mennä vaan? Mä en halua, että Connor kuolee. Se on niinku mun lemppari näistä hahmoista. Ja sit se varmaan... Huu. Aine. Pläni onnistu. Vähän niinku mun stressitasot ei kestä tätä. Joo. Yhtymäkohta Connor. Tässä kaikille tulee näitä pojoja. Joo. Ja sitten yhtymäkohta Markus. No ne. Tää oli kyllä vitsin jännää. Laita Connorin vuokaavelta. Ah, niin me voidaan päättää kuka me katsotaan. Joo. Tässä on tää Kara. Niin. Nytten tää oli tosi hektistä. Ja me tavoitettiin ne kaikki tyypit. Ketä nyt tässä nyt oli noin. Niinku Markus ja Connor ja Connor päätyi tolleen noin. Ärsyttää kun toi Luther kuoli, mutta mä oli pakko. Mä tiedän, sen olisi ehkä voinut pelastaa, mutta mä halusin suojella Alicea. Tää oli niin hektistä ja mä en yhtään tiedä jatkaks mä nytte. Fuck it. Mä nytten mä varmaan lopetan tän jakson tähän näin. Koska tää kesti aika kauan. Varmaan joku puoli tuntia. Että vaikka tää periaatteessa oli niinku yksi tämmönen, mistä tulee tää. Mutta tässä on niinku monen tyypin kohat. Ja se kesti aika kauan. Niin mä jätän tän jakson tähän näin, että saan mahdollisimman nopea sitten julkaistua tän teille. Ja sitten, niin, että mä yritän tätä mahdollisimman nopea tehdä. Muistakaa, että tykkäys, jos haluatte, että tulee niin kuin mahdollisimman nopea. Mä yritän niin nopea, kun mä pystyn, mutta ensin tääkin joku puoli tuntia, niin tässä menee monta tuntia niin kuin renderöidä tää yksi jakso. Niin tässä menee aina jonkun aikaa. Mutta mä yritän mahdollisimman nopea. Tää peli on niin jännä ja toivottavasti oikeesti piditte. Muistakaa jättää tykkäys. Ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää näitä jaksoja, näitä tulee vielä niin kauan kuin tää peli kestää. Mä oon Kossu 007, moro, loppureihäys.